Oikein hyvää huomenta, kaverit. Tänään on torstai, kello on 7:30, mä oon menossa toimistolle. Tänään on kiinnostava päivä, tänään on mielenkiintoinen päivä. Me kuvataan taas Helsingissä EYllä. Me kuvataan semmoista henkilöä, joka on todella mielenkiintoinen, todella menestynyt, todella tunnettu Suomessa. Nämä on nyt siis viimeiset kuvauspäivät EYllä, että me ollaan saatu se projekti niin kuin sillä lailla purkkiin, että nyt on vaan editoitavaa jäljellä, mutta siinäkin on vähän rajallisesti aikaa, koska se gaala, missä nämä videot näytetään, on ensi viikon perjantaina, jos muistan oikein, niin meillä on nyt niin kuin viikonloppu ja alkoviikko aikaa editoida ne pätkät valmiiksi. Onneksi me ollaan niin hyviä ja tehokkaita ja kaikkea tämmöistä, niin eihän tää ole mikään ongelma meille. Ai niin, ja Roni on vihdoin saanut nyt tän tuolin valmiiksi. Ja siis pakko sanoa, se on tosi mukava. Ja sit niinku... sähkösäädöt toimii oikeesti. Mut joo, tää tuoli siis tosi proja. Tää on myynnissä. To The Highest Bidder on Instagram, eli laittakaa Ronille viestiä. Nyt vähän työjuttuja. Pitäis editoida tämän päivän YouTube-videota, pitäis vastata muutamaan sähköpostiin, pitäis pitää yksi palaveri, pitäis viedä S-Mersu takaisin, pitäis mennä hakee e-tron GT-R:ssä, pitäis mennä Helsinkiin kuvaamaan, pitäis syödä jotain tänään. Tästä tulee kiva päivä. Tehdään tästä kiva päivä yhdessä, kaverit. Joo, mä teen vähän hommia, jatketaan ihan kohta. Hyvää huomenta. Morjens Doggo. EQS, Range Rover, Audi e-tron, Porsche Cayenne. Ronni, tuu tänne kattoon. Tää ei nyt ole mitenkään vielä valmis. Ja joo, mutta mä haluan näyttää, että tiedät millaiset omstendi heitä. Meillä oli hyvin vähän aikaa, hyvin vähän suunnittelua. Me saatiin tietää, että me kuvataan tää päivän ennen kuin me kuvattiin. Hyvä biisi. Hyvä. Oikeesti tosi biisi tähän. Sinne minne se on tulossa. Jep. Näyttelee. Saa Oskarin. Tosi hyvä. Eikö se oo? On. Joo. Hyvää huomenta, Kalle. Mennäänkö vaihtaa auto? Mä oon näyttänyt sun tuolia. Mä oon sanonut, että se on myynnissä. Best offer gets the chair. I have an offer now, right? You have a really good offer. I have now. My highest bid is 2,000 euros at the moment. Oho, no sit jos te haluatte ton tuolin, niin pitää maksaa enemmän kuin 2000. Mutta se on aito Lamborghinin penkki. Mä oon vähän näyttänyt sitä. Toi sun koira on aivan uskomaton. No se on. Mä olin hyvin ammattimainen ja ystävällinen eilen. Mä putsasin noi takapenkkien matot. Tästä videosta, mitä nämä mun katsojat katsoo tällä hetkellä, niin tästä tulee tosi hyvä video. Mä oon kuvannut erittäin järkevästi ja fiksusti ja hyvin ja siististi tänään kaikin puolin. Mä oon tosi taitava mies. Ainakin itseluottamusta löytyy. Eli mä oon hyvin vaatimaton. Ja auto vaihtui ihan tosta noin vaan. Voi saatanen. Kun puhuttiin eilen, että toi S oli tosi hyvä ja mukava auto, niin tää on ehkä nyt aikamoinen kontrasti siihen. Tää ei ole ehkä kaikista mukavin, mutta tässä on ehkä sitä fiilistä vähän enemmän. Tää on ensimmäinen kerta, että mä ajan tämmöstä. Eli niin et 991 GT3 RS. Tää oli siisti kokemus. Tälleen niinku torstai-aamuna, niin erittäin tämmönen siisti kokemus. Sähköautoilun parhaat puolet jatkuu. Viedään taas mun autolataukseen, koska meidän pitää mennä taas Helsinkiin. Tää on tää Helsinki pilaa tätä mun sähköautoilua. Muuten ei ole mitään ongelmaa, mutta tää Helsinkiin lähteminen aiheuttaa sähköautolleni ongelmia, haasteita. Morjens, Rono! Kato nyt, kun en mä saa sitä mitenkään lataamaan. Se johto ei riitä, jos mä ajan... Ei oo toisella puolella. Sit mun on pakko ajattava tolleen idioottimaisesti, että mä saan sen riittämään. Se ehkä riittäis, mut sit mun pitäis vetää se niinku konepellin yli roikkumaan ja... Toinen laturi. Ai tossa oli muuten toisella puolella, sitä mä en nähnyt. Okei, asia kunnossa, Kapanen on idiootti. Kato, kun nyt on käynyt semmonen homma, että Maija oli ostanut tommosen Brumberg-suklaapaketin sen kavereille, kun niillä piti olla joku baby shower. Sitten se baby shower peruuntui ja sit mä kysyin Maijalta, tai että jos mä käyn hakemassa uuden, niin saanko mä syödä sen? Mä söin sen, sit mä unohdin ostaa uusi. Ja nyt se, mikä se nyt on baby shower, ei se varmaan ollut mikään baby shower, mutta mikä se nyt onkaan, niin se on tänään. Ja mähän en nyt oo muistanut käydä ostaa sitä, niin nyt mä käyn ostaa sen ja sit mä yllätän Maijaa ja tuon sen tänne sen työpaikalle. Mission Brumbergin suklaarasia Maijalle, check. Nyt jostain syystä päätettiin syödä taas hampurilaisia, eli tää on nyt niinku 3. päivä putkeen, että me syödään hamppareita. Social Burger Joint, Bronx Smash, mä sanoisin, että 9,7/10. Oh, parempi kuin JJs. Mitä sä sanoit JJs? 9. JJskin oli 9,7/10. Ei, mutta ainut joka saa 10 on tai Street Foodin Fried Risannos, ja me puhuttiin just asiasta. Mä en oo käynyt siellä taas pitkään aikaa, mut nyt pitäis käydä. Abbe on lähes reissu, niin me jätetään Abbe jonnekin Helsinkiin ja hän lähtee sitten Ruotsiin sieltä. Sitten mennään Audi Center Airport, sen jälkeen Jätkäsaareen. Jatketaan varmaan Audi Centeristä tai Jätkäsaaresta jompikumpi. Nähdään, kiitos, näky, moi! Auto vaihtunut nyt kolmannen kerran tänään. Ja tää on ensimmäinen, mä menisin sanoa, että tää on ensimmäinen RS Audi mitä mä ajan, mutta tää se ei pitänyt paikkaansa. Mä oon ajanut RS3 ja mä oon ajanut RS2 ja... Mut siis, mitä mä nyt on tästä taas 200 metriä ajanut, niin onhan tää aivan helvetin hyvä auto. Mä puhuin tästä eilenkin, mut mä oon sanonut sitä, että seuraava auto käyttis, käytännöllinen, mukava, niin se on varmaan Audin e-tronin GT. Oho. Me kuunnellaan kohta Sex maneja ja Hiton Vaikeeta. Hurri Radio. Hurri Radio, Ylex Extreme. Aika hyvä tämmönen musta sähköaudi kuvausautona, sitten musta sähköaudi kuvattavana. Paitsi että toi mun auto olisi pitänyt olla vaan vähän niinku puhtaampi. Mä sanoin, että se S-Mersu oli hyvä. Se oli tosi hyvä, se oli mukava, se on eri auto, eri tyylinen auto, mutta onhan tää nyt kyllä niinku, tää on the shit. Sporttinen sähköauto kulkee yhtä hyvin kuin se Ronin Taycan Turbo S 2,9. Tää on ja hieno. Tosi rumat vanteet. Mutta joo, me aletaan kuvaamaan tätä autoa ennen kuin me kuvataan sitä henkilöä, että me ollaan taas vähän niinku mahdollisimman tehokkaita, joten te saatte nähdä vähän matsku, mitä me ollaan kuvattu. Eli nyt laitetaan musiikit päälle täysiin. Ei liian kovalle, mutta täysiin. Morjens, morjens! Daily iPhone vlog. Mä laitan nämä kamerat kuntoon. Kohta me aletaan ihan kohta niinku kuvaamaan. Mut joo, siis me pistetään 3 kameraa imukupeella kiinni. Meillä on yksi tossa, meillä on yksi tässä, meillä on yksi keskellä. Sitten meillä on GoPro katon päällä. Ja sitten me kuvataan tätä autoa vielä toisesta autosta. Kalle on nyt lentämässä vähän dronea, mitä me laitetaan videon alkuun. Me otettiin äsken vähän drive-by-matskua, eli mä ajoin tätä autoa. Kalle oli ulkona Gimbalin kanssa ja kuvasi vähän matskua siitä, kun mä ajoin ohi. Mä voin näyttää, tai te olette itse asiassa nähnyt sitä matskua jo. Niin sitä me nyt tehdään täällä Jätkäsaaressa. Tää on varmaan sille aika hyvä paikka. Me saatiin siis 15 minuuttia herran aikaa ja 15 minuutissa piti katsoa, että saadaan kaikki kuvattua, saatiin mikitettyä, saatiin äänentasot kunnoksi. Mutta sanoisin, että me ollaan ammattimiehiä, ammattimies, me ollaan ammattilaisia ja mä sanoisin, että me saatiin oikeesti tosi hyvää matskua, jos miettii taas sitä, että oli 15 minuuttia aikaa. Ja siis mä en nyt kerro ketä me kuvattiin, mutta mä kerron, että me oltiin Supercellillä. Yes. No mut se voi olla kuka tahansa. Se voi olla se siivoaja. Kalle heittää Abben sen siskolle, mä heitän auton airporttiin, sä tulet hakemaan mut airportista. Me nähdään airportissa, mä en airport. Nyt ollaan Audi Airport Centerissä, kuten Kapa sanoi. Palautetaan Audi. Kello on siis 9, mä oon täällä toimistolla, mä oon saanut editoitua koko tämän videon, mitä me kuvattiin tänään, tai siis tää YouTube-video, mitä mä oon kuvannut tänään, on saanut editoitua. Nyt mä menen Kalle ja Paten kanssa pelaamaan vähän padelia, tai 8:15 alkaa vuoro, sit kotiin löhöilemään, nukkumaan ja sit jatketaan taas huomenna. Tänään oli tosi kiva päivä, tosi mielenkiintoinen päivä. Näistä daily-vlogeista tulee helpompia ja helpompia kuvata ja editoida. Mä saan tämmösen systeemin aikaiseksi. Kiitos, että katsotte näitä. Mä arvostan teitä tosi paljon, tosi paljon. Jos oot kattonut tähän tykkää videosta, kommentoi jotain hauskaa, mukavaa, kivaa, tilaa kanava ja nähdään taas huomenna.